Tervetuloa Trustmerin Customer-led Growth-sarjaan. Minä olen Erika Ylimäki ja tänään meillä aiheena on asiakaspolun mallinnus ja sen tärkeys. Ja siitä mä oon saanut tänne kertomaan tänään Ilari Vallisaaren Lean Agencyltä. Tervetuloa Ilari. Huomenta Erika, mahtavaa olla täällä tänään. Ihanaa. Mennään suoraan asiaan. Sä saat nyt esitellä itsesi, että kuka sä oot, mitä sä oot tehnyt ja mitä sä teet nyt. Mahtavaa. Ilari Vallisaari tosiaan nimi, ja mä oon ehkä mä sanoisin uuden polven yrittäjä, koska mä oon tehnyt koko urani tietämättä yrittäjänä töitä. Yritys on ollut ihan kouluajoista kyllä pystyssä, ja mä rakastan asiakaskokemusta, ja mä ehkä sanonkin, että mä en ole evankelisti, mutta mä olen puolesta puhuja sen puolesta, ja mä oon koko työurani tehnyt erilaisten digitaalisten palveluiden kehittämisen parissa töitä. Jos ei laske ihan penskana, kun jaoin lehti isosiskon kanssa, niin on tavallaan työskennellyt sen parissa koko ajan. Ja nykyään mitä mä teen, niin mä vastaan Lean Agencyllä meidän asiakkuuksista ja meidän kumppanuuksista, niin kuin myös teistä sitten. Mut saattaa löytää vaikka tuolta tekemässä HubSpotin automaatioita tai sitten pörssiyritykselle asiakaskokemusstrategioita ihan laidasta laitaa, kaikkea mahtavaa tämän ympärillä. Kuulostaa hyvältä. Eli ketä Lean Agency palvelee ja mikä se teidän visio on? Ihana kysymys. Mä tiedän, että monella yrityksellä tai digitoimistolla saattaa olla se, että vitsi, meillä on joku tosi niche-segmentti ja me palvellaan vain tiettyjä SaaS-yrityksiä, mutta me palvellaan kyllä kaikkia. Suomessa on yli 300 000 yritystä ja se määrä vaan kasvaa, niin me palvellaan kaikkia. Koska asiakaskokemus on ihan jokaiselle yritykselle merkityksellinen. Ja asiakaskokemuksen kehittäminen pitäisi olla mun mielestä jokaisen yrityksen pöydällä ja varmistaa se, että ei enää huonoja asiakaskokemuksia. Ja se itse asiassa onkin meidän missio. Eli me halutaan poistaa huonot asiakaskokemukset maailmasta. Visiona sitten taas toisaalta me halutaan olla paras pohjoismainen kokemusmuotoilutoimisto vuoteen 2027 mennessä. Eli ei Erika enää huonoja asiakaskokemuksia missään asiakaspolun pisteissä. Se kuulostaa hyvältä, koska täytyy kyllä myöntää, että itselle aika lailla kirkkaimmin jää mieleen ne tosi huonot kokemukset, joista sitten menee antaa palautetta väkisinkin sille yritykselle, ja sitten harvammassa on ne tosi hyvät, joista sitten on myös pakko päästä antaa palautetta. Niin kyllä ne korostuu ne niin kuin ääripäät ainakin tässä omassa, että mistä tykkää, kun yritysten palveluita käyttää. Kyllä, ja tyypillistähän on se, että suomalainen etenkin antaa kokemuksesta palautetta silloin, kun se on ollut huono. Et hyvistä annetaan paljon heikommin palautetta, ja koitetaan muuttaa sitäkin, että saadaan niistäkin paljon palautetta, koska se auttaa ihmisiä tekemään parempia päätöksiä. Jep, se on just näin. Eli miten sä itse määrittelisit, että mikä on asiakaspolku? Tästä voisi puhua koko päivän. Asiakaspolku on mun mielestä ne kaikki pisteet, missä saat brändin kanssa interaktiosta, ja sehän lähtee ihan siitä niin kuin tavallaan tunnettuudesta, ja se tunnettuus voi olla se, että niin kuin tämmöinen keski-ikäinen mies katsoo ihan siis normaalia telkkaria. Mä siis katson ihan normaalia telkkaria sohvalla, ja niin kuin mä näen TV-mainoksen siellä, joka tulee maikkarilta, niin tavallaan se on se tietoisuus, mikä mulle herää, että voi vitsi, että nyt mä voisin vaihtaa auton tyyppisesti. Niin se on se asiakaspolun ensimmäinen piste, ja tavallaan jonkunnäköinen herätä tulee jostain. Sitten se asiakaspolku menee siitä eteenpäin, kun mennään harkintaa ja tehdään päätöstä ja kulutat palvelua, tai sitten susta tulee se asiakasambassadori siellä lopussa sitten, että tuut toistuvasti sitten sen kyseisen brändin pariin sitten ostamaan ja kuluttamaan näitä palveluita. Et se on niin kuin sarja eri vaiheita, ja niin kuin, se ei ole semmoinen niin kuin markkinoinnin funneli, mitä moni puhuu, että mennään funneli yläpäästä sisään ja pudotaan alas eurona sieltä, vaan se on semmoinen aikamoinen häröpallo mun mielestä, että sä voit tulla periaatteessa mihin tahansa pisteeseen siellä mukaan milloin tahansa. Joo, ja tämä onkin varmaan yksi semmoinen ongelma, mikä monella yrityksellä onkin, että se kuulostaa tosi niin kuin monimutkaiselta se asia. Niin miten tätä niin kuin sitten, että kelle te ylipäänsä suosittelette, että kenen kannattaisi lähteä mallintaa asiakaspolkua, koska tämä kuulostaa itselle jo siltä, että apua, että mistä mä edes lähden liikkeelle, niin onko tämä niin kuin vaikka mulle hyödyllistä tai minkälaisille yrityksille? Kyllä mä sanoin, että se on ihan kaikille, ja niin kuin puhutaan nyt vaikka, otetaan esimerkki vaikka ravintolasta, pieni paikallinen ravintola,
ja sulla on kilpailevia ravintoloita sun kylällä, nyt sanotaan vaikka 5-10 kappaletta, ja sitten sulla on mahdollisuus lähteä illalla puolisosi kanssa, että lapset on saatu hoitoon, sä oot menossa jonnekin viettää iltaa, niin tavallaan mä lähtisin nyt ihan siitä, että niin kuin siinä ravintoloitsijan sun pitää miettiä, että ketkä sun asiakkaita on, milloin ne mahdollisesti harkitsee sinne tulemista, sinne sun ravintolaan, että onko se lounasbuffetti, onko se päivällinen, mikä se on, eli se harkintavaihe, jolloin sitten se asiakaspolku lähtee liikkeelle, että mä saatan googlettaa, kysyä kavereilta. Ensimmäinen, mitä mä näen ehkä Googlessa, on sun arvostelut. Jos sulla on 2.5 siellä ja hirveästi huono arvostelu, mä ehkä otan jonkun toisen paikan. Sitten kun mä oon tehnyt sen päätöksen, että okei, nyt mä menen tähän ravintolaan, niin sitten ensimmäinen tai se seuraava steppi on siellä, että mä tuun sinne paikan päälle ja joku ehkä tervehtii mua siellä, että hei, tervetuloa, kiva nähdä täällä tänään, otetaan sut vastaan, että sulla olikin pöytävaraus täällä, tervetuloa. Ja sitten se kokemus menee siitä eteenpäin. Ja sitten se viimeinen vaihe ei ole mun mielestä kauhean monimutkainen, eli se on se huolenpito siitä asiakkaasta, eli sitten kun sä poistut sieltä. Tämä unohdetaan tosi usein, on se, että kun sä ostat tai kulutat palvelua, niin mitä sen jälkeen sitten? Jes, myynti on saatu kasaan, mutta mitä sen jälkeen pitäisi tehdä? Se on tosi kallis naarata se asiakas sinne uudestaan, versus se, että sä annat sen pienen lahjan sinne, tai muistat sitä, tai otat huomioon tämän henkilön, tai kyselet siltä asioita, niin sillä on tosi suuri merkitys. Eli 3 helppoa vaihetta, siitä voi lähteä liikkeelle. Ei mitään hirveän monimutkaisia. Joo, toi on itse asiassa aika mielenkiintoinen pointti, että ihmisen se millä fiiliksellä hän lähtee ravintolasta, nyt kun käytettiin ravintola-esimerkkinä, että millä fiiliksellä hän lähtee ravintolasta pois, Kyllä. niin se onkin itse asiassa se, että tuleeko se takaisin, että jos sitä ei siinä kohtaa huomioida, niin... Kyllä. Ja toi on itse asiassa hyvä, Erika, kun nostit ton asian, kutsutaan tunnemuotoiluksi, ja se on yksi tosi tärkeä osa asiakaspolkua, että muotoilet niitä tunteita sinne myös mukaan. Eli kuluta itse sitä palvelua, kokeile sitä palvelua, mitä se menee, mitkä fiilikset mulla on sisällä, niin kun mä ärsyttääkö mä, onko tämä helppoa vai miten tämä homma menee tässä, mitä tunteita mä koen. Ja sitten kun mä tiedän ne suurin piirtein ne tunteet, mitkä siellä on niissä tietyissä, vaikka kitkapisteessä etenkin, niin sitten se on helpompi miettiä se vastaus siihen, miten mä ratkaisen tämän asian siinä kyseisessä tilanteessa, missä se kitka voisi syntyä. Ja miten nyt kun me ollaan käyttänyt tämmöistä B2C-esimerkkiä, niin miltä tämmöinen asiakaspolun mallinnus näyttää niin kuin B2B-puolella ja kelle sitä voi siellä suosittaa? Onko se edelleen kaikille vai? Ja kyllä mä sanon, että se toimii myös kaikille. B2B-puolellahan puhutaan niin kuin paljon myyntiprosessin mallintamisesta. Et se asiakaspolku on sitten niin kuin myyntiprosessi ja siihen liittyy nyt aika usein sitä, että siellä on teollinen ostaja tai prokura-organisaatio myös mukana tässä. Riippuu tietenkin koko luokasta taas, missä liikutaan. Niin se vertailu on yleensä tavallaan vähän erityyppistä, mitä niin kuin kuluttajapuolella on. Tavallaan siellä verrataan yleensä hintaa, toimitusehtoja, maksuehtoja, ja sitten se aika on tyypillisesti paljon pidempi. Eli toki riippuu taas, mitä palvelua ostetaan. Et jos mä ostan SaaS-palvelun, jos on helppo kokeilu, niin se päätös voi syntyä näin. Mutta jos mä ostan jonkun ison tuotteen tai vaikka laitteistoa yritykselle, niin sekin saattaa niin kuin venyä, jolloin mä pyydän tarjouksia monesta eri paikasta ja vertailen niitä ja teen Excelöintiä ja teen kulurakennelaskelmaa. Niin tavallaan se on vähän monimutkaisempi B2B-puolella, mutta samalla lailla ihmiset kokee tunteita ihan sielläkin. Et jos joku väittää, että me ollaan kylmiä koneita, jotka tehdään päätöksiä vaan tosi rationaalisesti, niin sitten ollaan kyllä väärin vesillä. Joo, toi on itse asiassa silleenkin hauskaa, että itse kun tekee markkinoinnissa töitä, niin huomaa, että jos joku tuote on suunnattu markkinoijille, niin yleensä se kieli, mitä siellä käytetään, on niin kuin vähän semmoista humoristisempaa kuin mitä jollekin toiselle kohderyhmälle, koska markkinoijilla vaan nyt on tutkitusti tietynlainen tapa niin kuin ilmaista asioita ja kuluttaa ja tehdä päätöksiä ja sillä vaikuttaa nimenomaan niihin tunteisiin. Niin. Se on totta ja aika usein B2B-puolella huomaa sen, että organisaatiossa ne, joilla on se päätösvalta, niin ne pelkää hirveästi tehdä sitä päätöstä. Eli silloin kysytään yleensä neuvoa niin kuin useammalta. Se päätös ei ole vain yhden ihmisen, eli tavallaan sulla on vaikka tiimi, tai sä kysyt, että onko tämä hyvä päätös, että voidaan luottaa siihen, että mä en tee väärää valintaa siinä kohtaa. Etenkin jos puhutaan tuhansien tai kymmeniä tuhansia hankinnoista, niin silloin yleensä verrataan paljon pidempään sitä, mitä ollaan hankkimassa. Kyllä. Joo, voin kyllä samaistua molempiin sekä tähän ravintola-esimerkkiin että tähän päätöksentekoon ja ostamiseen B2B-puolella, mutta pystytkö vielä tiivistämään, että minkä ihmeen takia kaikkien kannattaisi mallintaa niiden asiakaspolku?
niin me ollaan nähty nyt vaikka viime vuonna tekoälyn tuleminen markkinoille ja niin kuin tuntuu, että kaikki organisaatiot tarjoaa tekoälypalveluita ja se muuttaa liiketoimintaa ihan kaikilla, joka tarkoittaa sitä, että sun pitää olla mukana skenessä. Ja niin kuin, jos et saa mukana, sä et mallinna sun asiakaspolkuun, niin kyllä ne asiakkaat äänestää sieltä internetin kautta sitten, että jos sä et kerää palautetta, sulla on huonot asiakasarvostelut, niin kyllä mä saat ihan mikrotason yrityksistä sun pitää pystyä ymmärtämään se, että ketkä ne on se asiakkaat, mitä sä tarjoat, miksi sä tarjoat, mikä sun hinnoittelustrategia on siellä. Eli kyllä se lähtee siitä, että pitää niin kuin kaikkien kokoisten yritysten mallintaa se, että miten sulta saa ostettua palveluita, miten ne palaa ne asiakkaat sulla. Kyllä, kuulostaa järkevältä. Ja miten sä oot maininnut tällaiset asiakaspolupullonkaulat, niin mitä nämä on? Ai vitsi, niitä. No tämä on, jokainen yritys kohtaa niin sanotut pullonkaulat. Joistain päästään yli, ja nämä pullonkaulathan voi olla nyt, voidaan ottaa vaikka joku esimerkki vaikka SaaS-palvelusta, eli ostat SaaS-palvelun, sä käytät sitä, ja pullonkaula voi olla esimerkiksi se, että siellä on joustamattomat hintavaihtoehdot siellä niin kun sivulla, että sä oot saanut free trialin siellä käyttöön, mutta sitten ne hinnoitteluvaihtoehdot, ne on tosi vaikeita, ne on modulaariset, oikein ymmärrä, miten tämä niin kun rakentuu tämä homma. Eli se on aika usein yksi pullonkaula on hinnoittelu, ja hinnoitteluhan löytyy tavallaan kaikista bisneksistä, ihan vaikka se, että mä menen lääkärikäynnille, mitähän tämä maksaa tämä käynti, ja paljonko on röntgeni, paljonko on ultra. Jari Parantainen, Suomen tunnetuimpia muotoilijoita, sanoo aina, että anna yksi hinta sille asiakkaalle. Ja pullonkaula tosi monesti on Suomessa jotenkin, se on hinnoittelu. Että jotenkin piilotetaan B2B-puolella aina hinnat jotenkin, että ne ei voi olla avoimia. Me Leanilla halutaan pitää avoimet hinnat vähän niin kuin teilläkin on SaaS-tuotteet, niin näytetään ne hinnat, mitä palvelut maksaa. Silloin asiakas voi tehdä sen päätöksen, että haluatko asioida teidän kanssa vai ei. Tosi yksinkertaista. Se on yksi tosi selkeä pullonkaula. Toki sitten voidaan lähteä miettimään vaikka, että mainokset telkkarissa ne ei resonoi, siellä on väärin luovia, puheteksti on vähän hassua ja tavallaan niin kuin koko asiakaspolun se matka pitäisi mallintaa, että me ymmärretään, että mitkä ne pullonkaulat on just mun bisneksellä. Tyypillisesti sun vaikka myyntidekki voi olla hirveän pitkä. Se on pitkä, kun nälkä voisi olla 50 sivua, puhutaan jostain ympäripyöreistä jutuista ja ei tästä saa yhtään mitään selvää, sitten hinnatkin puuttuu sieltä lopusta. Niin se voi olla vaikka sun asiakaspolun se niin kuin viimeinen piste, että se closeaisi se jutun, mutta sitten se menee tavallaan pieleen sen takia, että sun myyntiesitys on jotenkin tosi hankalasti käsitettävä. Esimerkiksi. Joo, kuulostaa kyllä silleen, tutulta ja myös toi hintojen piilottaminen on mielenkiintoinen ilmiö. On itse asiassa yksi meidän asiakaskin sanoi, että he itse asiassa perusti lasitehdas, niin perusti ihan uuden, että heiltä voi tilata netistä lasia, lasituotteita ja avoimella hinnoittelulla. Ja se oli ihan mullistava juttu niin kuin lasialalla. Kyllä. Ja varmaan on aiheuttanut painetta sitten kilpailijoidenkin suuntaan, että niitä hintoja pitää ruveta laittamaan sinne, koska kyllä minäkin haluan tietää edes semmoisen niin kuin ballpark-hinnan, että mennäänkö tässä sadoissa vai tuhansissa vai kymmenissä tuhansissa euroissa. Että tämä on hienon näköinen, mutta onko minulla tähän varaa? Niin siinä tietysti vähenee ne renkaanpotkijatkin, että ei tule sitten ehkä semmoista, että okei, mä luulin, että tämä maksoi 10. Kyllä, se on ihan totta, mutta sitten siellä asiakaspolun toisella puolella on se, että niinku itse prosessi siellä organisaatiossa, ne pullonkaulathan voi myös löytyä sieltä. Ja tässä meillä tyypillisesti käytetään tämmöistä lean-filosofiaa, eli koitetaan saada se niin kuin organisaation virtaus myös siellä taustalla tosi sujuvaksi, ja myös annetaan se niin kuin päätös niin kuin sille itse henkilölle, joka on mukana siinä prosessissa, eli hänellä on mahdollisuus vaikuttaa siihen prosessin vaiheeseen. Kipupiste voi olla se, että myyjällä ei ole esimerkiksi mahdollisuutta hinnoitella sitä kunnolla, eli tavallaan niin kuin myynnin johto sanelee sen, että nyt näillä hinnoilla myydään, jos olisit 10 pintaa antanut, niin sulla olisi tullut 100 tonnin diili. Mutta tavallaan, että jos se joustamattomuus löytyykin sieltä sisältä, niin tavallaan se on tosi tärkeää myös mallintaa ja ymmärtää se ja tarjota se työntekijöille se mahdollisuus, että hei, mä olen osa tätä prosessia, mä olen osa ja mulla on vaikuttavuus tähän. Eli lean-filosofia, joka lähtee nyt johtamismenetelmistä tietenkin, mutta koko organisaatio mukaan siihen hommaan. Kyllä, ja nyt kun ollaan vähän jo raotettu tätä lippaan kantta, eli miten nämä erilaiset pullonkaulat nyt lähdetään sitten ratkaisemaan, että on mallinnettu sitä polkua ja tunnistettu ne pullonkaulat, niin mitä sitten? Mitä sitten tapahtuu? Todetaanko vaan, että okei, tässä näin nyt on? Kyllä.
No luonnollisesti mun mielestä tärkein asia on toki käydä se niin kuin prosessi ensin läpi, että mitkä ne pullonkaulat on. Siihen voidaan käyttää vaikka mystery shoppingia tai tosiaan itse voi mennä ne. Mutta mä lähtisin siitä, että mä lähtisin keräämään palautetta. Tunnistan ensin ne pullonkaulat ja mä rupean sen jälkeen keräämään palautetta, koska se että jos N on 1, että mä vastaan siihen tai mun kaveri vastaa siihen, niin se ei vielä kerro hirveästi. Me tarvitaan volyymiä siihen ja niin kun, siinä pitää olla mun mielestä teknologia-avusteisuutta, eli katsotaan nyt vaikka miten markkinointiviestit resonoi siellä kohderyhmässä, analysoidaan niiden toimivuutta. Katsotaan verkkokaupan kaikki ostovaiheet läpi, eli kerrotaan sitä, että löysitkö etsimäsi, miten ostaminen sujuu. Kysytään niitä, lähetetään aktiivisesti kyselyitä. Mun mielestä Mehiläinen on hyvä esimerkki siitä, että me esimerkiksi meidän Leanillä käytetään niin kuin mehiläistä, niin kuin työntekijät käyttää siellä. Sä menet sinne, varat ajan sillä applikaatiolla ja sen jälkeen sä oot käynyt siellä, niin heti tulee tekstariperä, että hei, miten sujuu asiointi tämän lääkärin kanssa. Mä voin vastata sinne vaikka sen klassinen NPS-luku vaikka 9 ja antaa vapaata palautetta. Mihin Mehiläinen käyttää sitä palautetta on se, että siellä appissa näkyy tämän lääkärin kohdalla, näkyy se arvosana ja sitten näkyy näitä vapaita palautteita, että hei, tavallaan käytetään sitä dataa, mitä sä saat suoraan siitä loppukäyttäjältä siitä itse kokemuksesta. Eli lähdetään ratkoista siltä kautta, että me kerätään palautetta ja käytetään sitä palautetta johonkin siihen prosessin parantamiseen. Koska siitä ei ole ilo, että mä vaan kerään sitä dataa, mutta en mä tee sillä mitään. Eli sitä dataa pitää hyödyntää siihen, että mä muutan sitä prosessia. Jep. Ja sitten mitkä sä näet itse, että on niin kuin ne suurimmat, ihan semmoiset konkreettiset hyödyt, että sitten kun ollaan kerätty se dataa ja käsitelty se ja oikeasti tehty niitä tarpeellisia muutoksia, eli jos siellä on vaikka odotusajat tökkinyt, niin sit niitä on parannettu ja sitten saadaan taas sitä hyvää palautetta, niin mikä se oikea hyöty sit on siitä, että ne pullonkaulat on saatu ratkaistua ja sitä bisnestä on saatu rullaamaan ehkä vähän kitkattomammin sen asiakkaan näkökulmasta? Ai vitsi, mä haluaisin vastata, että se on ne eurot, mitä tulee viivan alle. Mutta kyllä mä sanon, että se on se asiakaskokemus. Että eurot seuraa sen asiakaskokemuksen parantumisen johdosta. Eli siitä voidaan katsoa vaikka CSAT-arvoa, eli Customer Satisfaction. Eli kun asiakastyytyväisyys kasvaa, luonnollisesti ne suosittelee enemmän, joka tarkoittaa sitten, että luonnollisesti viivan alle jää enemmän. No sitähän arvoa voidaan käyttää sitten vaikka verkkosivuilla palautteena, että ihmiset on antanut palautetta ja uskaltaa ihmiset ostaa enemmän, jolloin sä voit vaikka ristiin myydä enemmän tuotteita, ostoskorin keskiarvo kasvaa sitten, toistuvat tilaukset, määrät kasvaa. Eli tavallaan siinä on paljon hyötyjä, jotka niin kuin parantaa sitä. Mutta taas kolikon toinen puoli on se, että työntekijät on paljon sitoutuneempia, kun muotoillaan myös heidän prosesseja, että heitä kuullaan. Eli kuullaan aktiivisesti myös niitä henkilöitä, jotka työskentelee näiden prosessien parissa, mikä tahansa. Oli se kehittäjä, lääkäri, asiakaspalvelu, myynti, markkinointi, johto, mikä tahansa. Kyllä, ja sitten itselle tulee vielä semmoinenkin esimerkki mieleen, että jos se asiakastyytyväisyys on hyvällä tasolla, niin se korreloi myös sen pysyvyyden kanssa. Eli se tekee siitä vähän niin kuin, tai aika paljonkin ennustettavampaa siitä tulevaisuudesta. Et jos tiedät, että sun asiakkaat on antanut vaikka sen NPS, eli tämän asiakasuskollisuusmittarilukeman 9 ja 10, eli he ovat valmiita suosittelemaan julkisesti, niin kyllähän se on todennäköistä, että kun he jo suositteleekin, että he ostaa myös itse uudestaan, kun se tarve joskus tulee, tai jos se on vaikka SaaS-palvelu, niin että he pysyvät asiakkaita, koska he näkevät siinä niin kuin arvoa. Kyllä, se brändipreferenssi, tätähän mitataan sitten vaikka brändin tunnettuudella, miten tunnettu brändi on, ja ihmiset antaa luonnollisesti hyvän arvosanan siinä kohti, tai siis sun brändin tunnettuus nousee siinä kohti, kun tavallaan sulla on ollut se hyvä emotionaalinen kokemus siellä loppuvaiheessa sitä kokemusta. Eli osto on sujunut hyvin, tuote on toiminut, tai ravintolaillallinen on ollut tosi mukava. Jep. Ja mites nyt kun me ollaan käytetään vähän tälleen niin kuin vaihe vaiheelta määritelty vähän, mikä se on asiakaspolku ja kenestä kuuluisi tehdä ja mitkä ne hyödyt on, niin miten tähän nyt lähdetään sitten ihan silleen konkreettisesti liikkeelle? On puhuttu datan keruusta, niin jos voit niin kuin kertoa tämän mulle, niin kuin mä olisin just vasta aloittanut niin kuin työelämässä ja mä tuun teille töihin, että sä oikeasti nyt käyt sen silleen mahdollisimman yksinkertaisilla termeillä läpi, että miten asiakaspolku mallinnetaan asiakkaalle. Joo. Mä tykkään mallintaa sen niin kuin 3 vaiheeseen. Kaikista helpoin on se, minkä mä käytinkin tuossa ravintola-esimerkissä jo, eli 3 vaihetta. Asiointipolku tai asiakaspolku tavallaan. Terminologia pitää olla mun mielestä kondiksessa on se, että ennen sitä niin kuin interaktioa tapahtuva vaihe on se vertailuvaihe. Tunnettu, se on ihan ensimmäinen, eli ymmärtää se, että mitä asiakas kokee, mitä se edes vertailee siellä.
se ensimmäinen vaihe on tosi tärkeä, koska silloin kun sä oot mukana näissä gameissa, niin silloin todennäköisesti siirryt myöskin siihen seuraavaan, eli siihen vaiheeseen, kun ollaan tekemässä sitä harkintaa. Ja kun ollaan tekemässä sitä harkintaa, jos sun brändi on ollut mukana siellä ekan vaiheen gameissa, niin silloin myöskin siinä on mahdollisuus siihen ostoon. Eli tavallaan harkinta on tosi tärkeä vaihe, jonka jälkeen siirrytään sitten siihen niin kuin ostovaiheeseen, eli siihen toiseen vaiheeseen. Ja kolmas on sitten se niin kuin jälkilöydyt, niin sanotusti jälkimarkkinointi, niin kuin autopuolella sanotaan. Eli pidetään huolta siitä asiakkaasta vaikka markkinoinnin automaatiolla. Eli 3 vaihetta on se niin kuin ennen kokemusta, kokemuksen aikana ja sitten kokemuksen jälkeen. Eli näin mä mallintasin sen 3 eri vaihetta. Sitä voidaan pilkkoa tosi monimutkaisesti, mutta minusta on helpoin lähteä niin 3 liikkeelle, koska silloin sä pystyt jo helposti pistämään näihin ne kosketuspistet, vaikka Google-arvostelut ennen kuin mä menen sinne ravintolaan tyyppisesti, verkkosivusto, hinnoittelusivut, sitten kun sä tulet paikan päälle, mitkä on mun ostotavat siellä verkkokaupassa, mikä on yhteydenotto, mahdollisuudet, mitkä on myymälässä esimerkiksi, miten on tuotteet sijoiteltu tavallaan siellä ennen kuin ollaan menossa maksamaan. Ja sitten se, että mitä tehdään sen jälkeen, kun ollaan saatu se kauppa sieltä klousattua, miten mä huolehdin siitä, että tämä henkilö tulee sen jälkeen. Nämä 3 vaihetta. Kyllä, nyt ymmärsin. Joo, kyllä. Hyvä tämmöinen tiivistys. Ja nyt niin kuin vielä, jos voidaan porautua siihen, että miten tämä tehdään. Miten te lähdette liikkeelle? Miten te voitte mitata sitä ennen ostoa tapahtuvaa harkintavaihetta? Se osto on vähän ehkä helpompi käsittää, että miten sitä voi mitata. Mutta miten tämä koko homma, miten tästä lähdetään liikkeelle? Mitä te teette? No, meillä on ensimmäinen vaihe on tämmöinen, niin kuin meidän omassa niin kuin muotoiluprosessissa on tämmöinen kuin research-vaihe. Eli siinä vaiheessa niin kuin tutkitaan organisaation sitä asiakaspolkua, eli katsotaan siellä, mitä siellä alkuvaiheessa pitäisi tapahtua. Ja tämä tyypillisesti on nyt vaikka kyselyiden lähettämistä asiakkaille, tehdään asiakashaastattelua ja saadaan se asiakasymmärrys siitä, että miten asiakkaat kokee tämän asian. Jonka jälkeen, kun ollaan kerätty sitä palautetta sieltä, niin meillä on jonkunnäköinen ymmärrys, että miten asiakkaat kokee tämän polun ja sen ensimmäisen vaiheen. Kuulostaa hyvältä. Sitten mitkä on niin kuin sun kokemuksen mukaan sellaiset yleisimmät virheet, mitä ihmiset tekee tämän asiakaspolun mallinnuksen kanssa? Ei niiden pullonkaulojen korjaamisen, vaan ihan siinä mallinnusvaiheessa jo. Mitkä on vaikka sellaisia, mitkä jää usein niin kuin kartoittamatta tai vähän silleen katsotaan, että no ei tämä ole niin tärkeä. Ne on tyypillisesti niin kuin oman organisaation toiminta siellä taustalla, eli ne omat sisäiset prosessit on tyypillisesti ne, jotka unohtuu sieltä kokonaan. Eli katsotaan, että miten se asiakas kulkee siellä, tyypillisesti se katsoo verkkokaupasta, vertailee hintoja, se on nähnyt meidän mainokset, se tulee laskeutumissivuille ja sen jälkeen se ostaa sen tuotteen. Mutta sitten, että mitä siellä taustalla tapahtuu, kuka lähettää sen itse tuotteen tai kuka palvelee siellä niin kuin toimipisteessä tätä henkilöä. Eli sen, tavallaan niille henkilöille, jotka on interaktiossa sen kanssa, niin se muotoilu puuttuu tyypillisesti. Organisaatiomuotoiluksi voidaan mun mielestä tätä kutsua. Ja toinen, mikä on tyypillinen, mikä unohdetaan, on se tunne. Mitä ihminen kokee? Mitä se kokee, kun se tulee autokaupan lattialle? Siellä syöksyy myyjä sen kimppuun innokkaasti komissiot mielessä, että vitsi, mä otan Ilarilta rahat pois nyt. Mä en ehkä halunnut vielä, mä halusin vähän katsoa tässä ja mä oon ehkä netistä katsonut, että mä en ole ehkä ihan valmis vielä juttelemaan. Niin tavallaan ne emootiot ja kerrotaan sille myyjällekin, että mitkä ne tyypilliset emootiot Ilarilla voisi olla, kun se saa vihdoin se jalan sinne, kivi jalkaan sinne, niin tavallaan muotoillaan näitä asioita. Hankitaan tietoa niistä tunteista, mitä ihmisellä voisi olla. Tähän tyypillisesti siihen meidän research-vaiheeseen voi kuulua tyypillisesti vaikka semmoista, jota saatatte jossain nettisivulla nähdä, että semmoiset niin kuin hymynaavat, eli tavallaan katsotaan, mitkä ne on ne tunteet siellä, että onko tämä niin kuin aivan punaisella tämä tyyppi siellä, vai onko tämä ihan vihreä. Ja tätä nyt tyypillisesti on niin kuin alettu hyödyntää niin kuin myymälöissäkin, näkyy niitä etenkin vaikka Lidlistä poistu, niin Lidlissähän on ne happy or not niin kuin pömpelit, missä sä voit arvostella sitä, että miten tämä on mennyt. Ja sitten sitä dataa analysoidaan esimerkiksi Lidlin toimistoon dashboardeilla, että katsotaan se, että miten ne virtaisi, kuinka paljon oli asiakkaat tyypillisesti, ketkä oli kassoilla vaikka tuohon aikaan, niin parannetaan ja muotoillaan sitä organisaatiosta siellä. Joo, ja itse asiassa tuli tässä mieleen semmoinen hauska esimerkki, että mä en tähän hetkeen nyt muista, että mikä tämä organisaatio oli, mutta he oli tehneet tämän oman sisäisen prosessin muotoilun silleen, että he oli
oikeasti laittanut seinille niin kuin sen koko niiden prosessin, tulostanut paperille ja käynyt sen yhdessä vaiheelta läpi ja ymmärtänyt vaikka esimerkiksi, että lasku tulee omituisessa vaiheessa. Että se tulee omituisvaiheessa ja se tulee sellaiselle henkilölle, joka ei ole tehnyt ostoa, että tämä on omituista. Ja sitten he on niin kuin tätä kautta lähtenyt, että se on oikeasti niin kuin visualisoinut sen koko prosessin. Eli siinähän on niin kuin, no ensin tietysti katsottu ne niin kuin asiakaspolun pisteet, mutta sitten katsottu sitä, että kuka toimittaa meiltä sisäisesti ja mitä toimittaa ja millä nimillä ja on tarpeelliset tiedot. Niin. Joo. Tuossa on myös aika usein liittyy se, että kun me ollaan monitoimittajaympäristössä, niin arvoketjuun saattaa liittyä kumppaneita, joita käytetään ja niin kuin harvoin on kontrolli siitä, että mitä kumppani tekee, vaikka pitää toimittaa jotain tiettyä materiaalia tai tavallaan se on osa prosessia, se kumppani. Tavallaan jos se kumppanin kanssa käyty asioita läpi tai sä et mittaa sen kumppanin toimintaa, niin tavallaan siinä voi tulla myös niin kuin haasteita aika usein. Se, että puhutaan ihan eri asioista jopa, mikä tuo laskuesimerkki oli mun mielestä niin kuin hyvä, että visualisoidaan se, että se tulee oikeaan pisteeseen ja oikealle henkilölle, niin tosi tärkeää. Jep. Ja sitten tämmöinen kaiken kokoava kysymys tähän loppuun. Tosi helppo tämmöinen, että miten kuka tahansa, joka nyt kiinnostuu tästä asiakaspolun mallinnuksesta, niin pystyy lähteä liikkeelle ensin sen asiakaspolun kanssa, mutta sitten niiden pullonkaulojen suhteen. Ja sitten tähän vielä jo heidän lisäkysymyksen, että missä vaiheessa ehkä kannattaisi ottaa jo ulkoista apua. Että tavallaan mikä on se, että missä kohtaa sä näet, että organisaation kannattaisi itse asiassa vähän ehkä ulkoistaa tätä prosessia jollekin toiselle? Joo, kyllä mä lähtisin liikkeelle ensin siitä omasta mallinnuksesta ja organisaatiolla tyypillisesti on kädet täynnä omien raportointitarpeiden ja velvollisuuksien kanssa. Tai yrittäjällä voi olla, että mun pitää vaan tehdä tätä duunia, että mä en vaan kerkeä. Ja siihen on mun mielestä hyvä käyttää ulkopuolista osaamista jo siihen, että tekee vaikka helpon yhden workshopin siitä tämmöisen ketterän liinin tapaisen toimiston tai konsultin kanssa. Miten sulla menee se? Mikä on sun tyypillinen asiakaspolku? Että missä se asiointi tapahtuu, missä vertaillaan niitä asioita, mitä pitäisi tapahtua sen jälkeen. Eli se ulkopuolinen näkemys yleensä auttaa ja sit ei myöskään sillä henkilöllä ole laput silmillä. Eli se ei katso puolueellisesti sitä, että miten tämän pitäisi mennä, vaan se pystyy antaa palautetta siitä, että niin kuin näin tämä menee nyt tällä hetkellä, tämä on fakta. Ja sitten tavallaan näiden faktojen pohjalta voidaan lähteä tekemään sitä muotoilua sitten. Ja se muotoiluhan tapahtuu itse siellä organisaatiossa, sitä ei voi kukaan muu tehdä. Eli sitten pitää katsoa, että mitkä ne haasteet oli siellä, oliko se hinnoittelu, asiakaspalvelu, myynti, markkinointi, mikä se oli. Sitten lähtee muotoilemaan. Ja tavallaan niin kuin muotoilun ohessa palautteen kerääminen, esimerkiksi Trustmerin avulla, todella niin kuin helppoa ottaa työkaluja mukaan siihen, jolla kerätään koko ajan palautetta ja annetaan se palaute mukaan sinne organisaatiolle. Eli hyödynnetään teknologiaa näissä pisteissä, missä on haasteita ja miksei muissakin pisteissä. Klassinen tieto lisää tuskaa, mutta kyllä mä sanoisin sitä, että niin kuin mitä enemmän sulla on dataa, niin sitä parempia päätöksiä sä pystyt tekemään. Koska tekoälyn avulla pystytään suurempiakin datamassoja kuitenkin louhimaan. Että se ei ole vaan pelkkää kylmää ykköstä ja nollaa. Kyllä, joo, ja onhan tuossa se pulssilla pysymisen taika. Tavallaan, että jos et sä tiedä edes mitä sä et tiedä, niin sitten on jo vähän semmoista pimeässä operointia. Sä voit olla silleen, että no, mutta kyllä nämä asiakkaat hymyilee, kun mä kohtaan heitä. Kyllä, ja kaikista tärkein, niin kuin minkä sä itse asiassa Eerika sanoitkin hyvin tuossa, että niin kuin se viimeinen tunne sen vikan asioinnin kanssa, se on itse asiassa tosi tärkeä. Se tunnemuotoilu, etenkin sen päätöksen jälkeen, kun mä oon ostanut jonkun palvelun tai tuotteen, mulla jää hyvä fiilis siitä, että mä en jäänyt arvoa, että vitsi, että oliko tämä hyvä päätös vai ei. Kaduks mä tätä hommaa myöhemmin? Saanko mä sanktioita töissä tästä, vitsi, kun mä ostin tämän palvelun tai tuotteen? Niin se, että hei, tämä oli hyvä päätös, mulla oli tarpeeksi dataa tämän päätöksenteon pohjalta, ja tämä oli hyvä juttu. Koska se kantaa sitten niihin seuraaviin steppeihin siihen, että palvelut voidaan ja uskalletaan ostaa myös seuraavan kerran samalta toimittajalta. Kyllä. Miettii vaikka kylpyhuonepuolelta se, että joku saneeraa sun kylppärin ja homma meneekin ihan ok, mutta sitten rupeaa suihkua siellä vähän putki jostain välistä. Niin jos sulla on ollut hyvä asiointikokemus, niin sehän tavallaan se henkilö tulee korjaa sen hymys. Ei tässä, no problem, mä hoidan tämän homman kuntoon. Versus se, että sanotaan, että no meillä on 2 viikon päästä aikaa tuossa ja se maksaa itse asiassa 250. Just näin. Otatko uudestaan?
Kyllä. Niin, ei ehkä. Suositteletko? Ei ehkä. Kyllä. Itse asiassa hauska, meillä oli tuossa taloyhtiössä ikkunaremontti ja meillä oli muutakin remppaa siinä käynnissä ja sitten nämä ukkelit kysyivät, kun mä olin siellä niitä seiniä tekemässä, että jätetäänkö nämä niin kuin listat laittamatta ikkunoihin, että ei tarvitse peittää tuot maalta. Mä sanoin, että joo, itse asiassa todella hyvä idea. Ja he oli vissiin urakalla tekemässä sitä, koska niiden tahti oli aika kova. Ja sitten ne sanoivat, että joo, että he leikkasivat nämä nyt mittaa ja että ne laittoi ne tähän pystyyn ja ne merkkasivat sinne taakse, että mihin ikkunoihin ne tuli. Kiitin ja he lähti. Ja sitten kun niitä piti ruveta asentaa, niin yhteen ikkunaan niin oli liian lyhyet. Että ei sit riittänyt ne. Ja se oli vielä se viimeinen ikkuna. Mä olin ihan, että no niin, että mitäs nyt sitten? No ei muuta kuin soittaa ikkunafirmaa ja ne toi sen päivän aikana niin uuden paketin listaa, kysyy, että saatteko leikattua itse vai laittaa, mutta ei, että me hoidetaan tästä kyllä itse, että ei mitään. Mutta tavallaan, että siinä kun ei ruvettu ämpyilemään, että no käytte hakemassa paketin. Joo, vaan sitten lähdetään meille kuittia kaikkea mahdollista muuta. Niin, ja kun se pakettihan ei maksa mitään, niin kuin versus siinä koko remonttikulussa, mitä siitä tulee taloyhtiölle, niin kyllä mä nyt olen valmis suosittelemaan. Vaikka siinä meni se yksi juttu huonosti, niin silti kun se koko kanssakäyminen heidän kanssa oli positiivista, sekä ne työmiehet itse, että se asiakaspalveluihminen, että sitten hän joka toinen sinne, niin kaikki oli mukavia ja avuliaita. Niin kyllähän tästä, vaikka siinä pikkuinen tämmöinen kämmi kävi, mutta ei mitään väliä, koska se kuitenkin hoidettiin hyvin. Kyllä, ja toihan on tosi tyypillistä, tämmöinen niin Phoenix-linnun tapa noustaan sieltä tuhkasta, ja se, että jos sen asian korjaa, niin silloinhan siitä tyypillisesti jää hyvä kokemus, mutta jos sen jättää puolitiehen, niin sittenhän siitä jää se nihkeä kokemus, ja sitten ei ehkä suosittelekaan tai jättää huonot arvostelut, niin parempi aina niin kuin hoitaa kunnolla mun mielestä loppuun asti se koko homma. Kyllä. Mikä se on tämmöisenä bonaarina vielä tähän loppuun ikimuistosi, mikä tästä nyt tulee lennosta mieleen? Keissi, että te onnistuitte tunnistamaan jonkun jutun asiakaspolussa, jonkun asiakkaan, ei tarvitse asiakasta mainita, mutta onnistuitte tunnistamaan jonkun asian ja saitte sen sitten korjattua ja sitten sillä oliko sillä tunnevaikutus vai oliko sillä rahallinen vaikutus, mutta semmoinen highlight story, mikä nyt tulee ekana mieleen. Hyvä kysymys. Noita onkin paljon. No varmaan ehkä viimeisin oli alkuvuodesta lähdettiin liikkeelle niin kuin asiakaspolun mallinnuksesta tämmöisen uuden aloittavan yrityksen kanssa ja lähdettiin miettimään se, että miten teidän asiakaspolku menee, mikä on tavallaan se frontline, että asiakas tulee teille sisään, eli tavallaan tässä on niin kuin työntekijän rekrytoinnista kyse ja tavallaan mitä se organisaatio vastaa siellä taustalla, että saadaan ne hakemukset käsiteltyä. Ja tavallaan sitten kun se prosessi oli mallinnettu ja mietitty ja tuotu sitten niin kuin verkkoon, niin tavallaan sitä sitten mitattiin sitä niin kuin onnistumista, niin yllättäen tavallaan niin kuin se muotoilu oli onnistunut sen takia, koska pystyttiin menemään sen niin kuin henkilön tavallaan ihan siihen niin kuin arkeen, että se oli mallinnettu niin hyvin, että se tavallaan työntekijä, joka haki sitä työpaikkaa, niin tavallaan ymmärsi sen, että mitä mä haen, mitä mä saan palautetta, minkälaiset sähköpostit mulle kulkee täältä taustalta. Eli tavallaan se, niin kuin, se onnistui sen takia se asia mun mielestä tosi hyvin, oli se, että siinä oli se henkilö mukana, joka oli se niin kuin itse tavallaan asiakas. Joo, ei ole ehkä ihan joka kerta, kun pääsee tuollaista noin kokonaisvaltaista projektia vetämään. Joo, ja toinen esimerkki oli itse asiassa mielenkiintoinen, toinen asiakkaan kanssa tämmöinen uusi digitaalinen palvelu, jota ei vielä lanseerattu, niin tavallaan siellä oli tämmöiset niin kuin fokusryhmähaastattelut, missä otettiin niin kuin, potentiaaliset niin kuin, kohderyhmien edustajat ja tehtiin heille annettiin tämmöinen prototyyppi heille käyttöön, että käyttäkää tätä, kerättiin palautetta, tehtiin haastattelu, sitten saatiin äärimmäisen arvokas palaute, jonka pohjalta sitä prototyyppiä muutettiin ja sitten tavallaan se sitten niin kuin prototyyppi siirtyy sitten tavallaan rahoituskierroksella huomattavasti valmiimpana siihen, että tämä palvelu voidaan jossain vaiheessa kehittää, että siinä on tunnistettu näiden kohderyhmien tarpeet ja huomiot, joka sitten auttaa niin kuin sen palvelun kehittämisessä. Kyllä. Joo, ja tämähän on tavallaan se, minkä takia palautetta jatkuvasti kannattaakin kerätä, jotta sä voit itse proaktiivisesti vähän silleen hienosäätää sitä omaa prosessia, tai tulee itsellekin monta juttua mieleen, mitä vaikka me ollaan saatu palautetta, kun mekin jatkuvasti kerätään meidän softan käytöstä käyttäjiltä palautetta, niin sieltä tulee silleen, että voisiko tämä olla tälleen, olisiko toi parempi tolleen, ja
sitä kautta saatetaan tajuta, että joo, että vitsi ei ollakaan itse ajateltu tätä tolleen, koska ollaan eri toimialalla vaikka, mutta noi tarpeet onkin itse asiassa, että joo totta, ja sitten pystytään niin kuin tekemään aika nopeastikin muutoksia, niin kyllähän se tämmöistä jatkuvaa kannattaisi ihan joka yrityksellä olla, että saisi niitä hyviä huomioita, ja kyllähän se, jos sä teet samoja asioita joka päivä, niin sä pysyt aika paljon niin paikallaan. Se on ihan totta. Mä itse tykkään, niin kun tekee paljon myyntiä itse, niin tavallaan mallintaa sitä myyntiprosessia ja kerätä taas myyntiprosessista aktiivisesti palautetta se, että miten tämä kohtaaminen meni. Tuotiko mä sulle lisäarvoa tässä kohtaamisessa? Sait sä kaiken? Pitäisikö mun tehdä jotain toisella tavalla? Ja mä oon saanut semmoista palautetta vuosien varrella, että se on niin kuin hioutunut pikkuhiljaa paremmaksi ja paremmaksi. Joskus on vitsi, että meni ihan vihkoon ja itsekin huomasi, että ei vitsi, että ei ollut ehkä paras päivä tänään. Niin tavallaan sitten kun kysyi sitä palautetta sieltä itse asiassa, niin ei se mennytkään. Se oli vaan se oma tunne mulla, mikä tavallaan mulle tuli siitä, että menikö tämä presentaatio ihan hyvin. Et meni se jo, että ei ollut itse asiassa niin kuin mitään haastetta, mutta voisit sä itse asiassa tarkentaa ja sitten sen jälkeen tavallaan viikko siitä, niin kaupat tuli. Tavallaan se fiilis on usein tosi henkilökohtainen, tosi subjektiivinen, mikä siellä tulee niissä, olisi mikä tahansa niin kuin asiakaspolun vaihe, on se, että miten me koetaan näitä asioita. Kyllä, ja kyllähän tuossa tulee itsellekin semmoinen arvostettu olo, että jos sä lähettäisit mulle tämän keskustelun jälkeen, että saitko tästä hyötyä ja mitä minä voisin parantaa, niin kyllähän mulle tulee heti semmoinen fiilis, että vau, että sua oikeasti kiinnosti, että koinko mä tästä niin kuin jotain arvoa, ja 10/10 voisin kyllä suositella, olen oppinut tästä. Ei tarvitse lähettää kyselyä tämän jälkeen. Voidaan tehdä Trustmarille se kysely ja lähettää. Lupaan vastata siihenkin ja olla julkinen suosittelija, mutta joo, ja onhan sehän on vähän kipeätä ottaa palautetta vastaan, ja se on vähän jännittävää. On. Myönnän, mä oon täydentänyt mun opintoja, ja siellä piti sitten pitää myös muutamia esitelmiä, ja mä lisäsin sinne esitelmän perään QR-koodikyselyn, että miten tämä meni. Ja mua jännitti ihan hirveästi. Mä otin niin kuin minuutin siitä esitelmän lopusta siihen, että voisitteko jättää mulle palautetta. Ja mä sain tosi hyvää palautetta. Sieltä tuli muutama, että anteeksi, sä menit vähän liian nopeasti. Tuossa oli vähän liikaa tekstiä tuossa kalvossa, ja tuossa oli vähän tollasta, mutta että tuli sieltä sitä hyvääkin, ja totta kai mä muistan nyt ne huonot, mitä mun pitää parantaa jatkossa, mutta se tuntui myös vähän henkilökohtaiselta kysyä sitä palautetta. Kyllä. Ehkä tämä on semmoinen iso ongelma, mikä niin kuin monella, varsinkin yksinyrittäjällä tai pienemmällä organisaatiolla on, että kun se on niin henkilökohtaista, palautteen kysyminen ja saaminen ja lukeminen ja siihen peiliin katsominen. On. Ja siksi siihen mun mielestä on helpompi ottaa niin kuin joku kolmas osapuoli tekemään sitä, jolloin sä saat sen puolueettoman näkemyksen. Eli tavallaan, että jos se toinen osapuoli myös lukee sulle, että hei, sä sait tämmöisiä palautetta versus se, että sä niin kuin illalla itse katsot, vitsi, tuli 1 tähti. Ei tullutkaan, se oli 5 tähteä. Tyyppisesti, niin tavallaan se on paljon helpompi lähteä liikkeelle mun mielestä siinä, koska se on iso kynnys itse lähteä tekemään sitä, just mitä sanoitkin. Ja arvostan suuresti, että kysyit palautetta siitä, koska sehän auttaa meitä kehittymään. Ja organisaatiot menestyy, jotka kerää palautetta ja tekee sen pohjalta jotain. Kyllä, se on just näin. Onko jotain, mitä koet, että haluaisit vielä lisätä, vielä tiivistää tähän, aletaan lähenee loppua? Mä sanoisin, että ottakaa ihmisten tunteet huomioon. Me ei ole koneita. Mä muistan lapsuudesta semmoisen esimerkin. Mun äidin kanssa kävin keskustelua jostain. Hän halusi tehdä asioita tietyllä tavalla, tietyn prosessin omaisesti kouluun käytiin liittyen. Mä en muista yksityiskohtaisesti, mikä se oli, mutta mä vastasin mun äidille tällä tavalla, että äiti, että mä en ole robotti. Me emme ole robotteja, kukaan meistä ei tavallaan, me olemme tuntevia ihmisiä. Niin tosi tärkeää mun mielestä huomioida se tunnemuotoilu siinä asiakaspolussa kaikissa pisteissä. Se on hyvä tiivistys ja oikeasti hyvä muistutus ihan itse kullekin, että se, jolle kirjoitat sähköpostia, niin on ihminen, eikä vain osa jotain konetta. Jes, mutta kiitos Ilari ihan älyttömästi tästä juttutuokiosta ja tämän kaiken asiantuntijuuden jakamisesta.
Ja loppuun voisit nyt vielä kertoa, että miten sinuun saa yhteyden, jos joku haluaa mallintaa sen oman asiakaspolkunsa tai on jo mallintanut ja haluaa päästä vaan eteenpäin niiden pullonkaulojen ratkaisemisessa. Joo, no meikäläisen yhteystiedot on ehkä helpoin ottaa Linkkarin kautta yhteyttä, eli LinkedInistä Ilari Vallisaari, ja sieltä vaan connectia tulemaan ja pistää yksityistä viestiä tai sitten ihan ilari@liini.agency, niin sieltä vaan pienellä kynnyksellä yhteyttä, niin pistetään ne pullonkaulat kondikseen. Kiitos tästä ja moi. Kiitos, samoin, moi.